Sunnuntai. Välillä tuntuu, että niin eihän tässä ole mitään hätää. Sitten taas ei saatana, on homma. No, ei se auta. Jatkaa. Tää menee aikaan noissa pikkuhifistelyissä. Nytkin nuo ovikellot, kaikki tämmöiset listoja laitellut. Tuommoisia, niin pari tuntia. Nyt ruvetaan laittaa sitä lattia. Se on pitänyt jo pari päivää päästä laittaa, mutta ei. Aina jotakin. Siinä olisi nyt taas yksi kynnys, sitten tulee tuossa seuraava. Mutta joo, saa nähdä kuinka paljon se nyt heittää tämä. Katot, leikataanpa nyt. No niin, sehän meni siihen niin kuin piti. Oli vähän vaikea, just sai tuonne. No, nyt seuraava. Oi helvetti. Heti pankas tuommoiseksi saata. Murtukaanto. Vasara. No niin, nyt oltais taas tässä suihkuhuoneen nurkalla, niin siihen se justiinsa saattaa riittää tänne. Joo, no katsotaan. Senkö tuolta mittas tuonne, että se tulee hyvin, niin täällä taas on sitten eri homma. Persi. Viimeiset laminaatit on nyt paikallaan. Vielä ruvetaan listoja tekemään mitä ehtii. Kello on vähän yli 8. Listoja. Ja aloitin tosiaan tuon vessan purkamiseen. Alakaappi nostetaan ja 2 kaappia siihen. Mutta kun tuolla on putket, niin pitää kaikki leikata. Niissä on jalat, ne otetaan pois seinään kiinni. Kello löi 10. Nyt ei pysty enää isoäänisiä hommia tekemään, mutta listoja painanut kun hullu tuonne menemään. Ja vähän leikkailu valmiiksi tuonne vessaan kattopaneelia ja semmosia hommia. Sitä nyt voi vähän maalata, niin voi huomenna lyödä paneelit ja kaikkia semmoista. Vähän jäi vielä purkamatta tuota laattaa, kun tuolta. Pitää huomenna ottaa tuo hana pois käytöstä. Niin semmonen. Kyllä tämä on tästä pikkuhiljaa, mutta on tässä paljon pikkuhommaa ja tämmöstä niin tuomusta just. Tätä hommaa. Ei helvetti, munhan piti tämä saumata nyt yöksi, että aamulla on hyvä sitten. Joo, kyllä mä tämän saumaan vielä ainakin. No niin, siinä se olisi saumattuna. Kello alkaa olleen taas 12 ja se olisi saumattu. Huomenna vielä sitten pyyhkästä nuo loput pölyt, mutta no tuommoisilla paskoilla työkaluilla mitä nyt on tässä. Mutta paska se on tekijäkin. Lopputulos on just semmonen. Mutta joo, ei oo tuo laatus mun homma. Mutta kyllä se nyt tässä menee. Joo. Mutta kun ruokaa naama ja nukkumaan, niin jaksaa huomenna taas painaa täysillä. Huomenta vaan. Joo. Aamusta heti rupesi purkaan tätä vessaa ja tähän ei ole laatotettukaan tuota. Tässä saattaa tulla vähän muuttujia matkaan. Täällä on näköjään vaihdettu putkiakin, laitettu tuommoinen jatko ja väärällä putkikoolla ja ei uskalla aukasta tätä. No, putkimies käy sitten laittaa kiinni tuohon, mutta joo. Ei se auta kun ruveta
purkaa nuo loput laatat ja tasoittelee nuo seinät ja maalaamaan. Sitten ruvetaan suunnittelemaan, että miten me saadaan nuo. Mä luulen, että joka kaapista pitää leikata pikkusen allalta pois, että saadaan nuo putket sieltä alta menemään. Ja tämmöstä, sehän nousee 10 senttiä, mitä tuo oli. Tuo allas oli 7,5. Eli aika matala. 8,5 on oikeastaan se standardi. Mutta joo, ei muuta kuin jatketaan tästä. Siinä olisi uudet laatat tuonne vessaan ja niin kuin nähdään, niin eihän tuosta laastista ollut minkäänlaista hyötyä. Nämä lähti ihan itsestään. Täällä piti vaan silikooni täällä melkeinpä kiinni nuo, niin kyllähän me liimataan nuo uudet laatat. Tasoitellaan ja liimalakiin ja ammutaan vaikka rimaa siksi aikaa vähän, että se pysyy sinne ja sitten saumataan. Mutta joo, tää kattoo nuo kalustettu. No pikkusen korkeammat nuo kaapit. Niin tunnu matala. Tuota pitää nostaa aika paljon ja nuo tulee melkein maahan, mutta ei voi mitään. Ja nyt tultiin siihen tulokseen, että nostetaan noita yläkaappeja. Niin eli 5 riviä laattaa ja tuohon tulee päälle tuo allas vähän se. Ja muuten tasot 7,5, allas 8,5. Joo, niin se. Just tämmösiä kaikki seinät ja katot täällä. Tuollakin on sentin 1,5 rakoutu keskellä. No niin, siinä on laatotus. Ja mun pitäisi tehdä tuo takaseinä. Tuohon noin. Kun jäi tuota laminaattia sen verran, niin siitä me saadaan pätkät tuohon. Jos maalille tuohon, niin ei tarvii ruveta maalailemaan ja pakkeloon ja kaikkea. Joo, tehdään se tuossa. Mutta nyt pitää lähteä käymään kaatopaikkareissuja, kotia viemässä tavaraa ja saisi vähän näitä romuja täältä. No niin, kyllä nyt on niin seksikäs kuorma, että voi että. Joo, no kyllä siihen vielä jää ja pihalla on sitten vielä takapihalla. Otetaanpa nämä mukaan. Illalla voi ottaa toinen kuorma sitten. Kyllä siinä on laminaattia. Eikö siis parkettia? Joo. Käydäänpä kattoo paljonko siinä oli. Olisiko 400? No niin, täällä taas takapihalta laitettu kaikki puupaskat kyytiin ja tuommoinen tanko laitettiin sitä vanhasta. Ja siinä on tuo mun hieno sulakekaappi. Nyt pitää ruveta tekemään tuonne vessaan tuo seinä ja sitten kaapit laittamaan. No nuo kaapit joudutaan kaikki leikkaa putkien kohdalta ainakin auki. Ja katsotaan mitä muuta. Ja siis tuonne leikataan putkille reikä kumpaankin läpi asti. Sitten mä ajattelin, kun sitä vanhasta kaapista jäi nämä. Nää on helvetin siistit tähän. Ja tuo. Vittu, tehdään näille kahavoille paikat. Tämä on ihan paska, kun joutuu näin. Tämä on ihan paska sitten. Joo. Kyllähän se on vähän, kun uusia kaappeja pitää leikoa näin. Mutta ei se auta. Se on pakko tehdä sillä, että se mahtuu. Kaikki. No niin, siinä on ensimmäinen kaappi valmis. Jalat leikattu, kahavat. Toinen tulee samaan lain kuin tuo niin ahastuu vessa, niin ja saa kummatkin kaapit näin päin. No ei, munhan piti vielä tehdä tuonne tommonen, että nyt tuolta saa kiinni porattua. Sitten tuonne alaa ja sitten vielä tuolta ottaa sentti, että se kaakeli mahtuu tuohon väliin. Mutta putkien alla on. Nyt se on eka vala. No niin, täällä rakentuu
sillä aikaa, kun minä saumaan tuolla. Niin. Kaappi. On se satana. Hirviä homma. Joo. Joko mä mainitsin, että mä en tykkää tästä laatoitushommasta. Tuolta päästä sai saumattua niin, ja tänne päähän pääsi, niin saa jo ruveta pyyhkiin tuolta päästä. No niin, siinä on saumattu. Ja voi pyyhkiä huomenna vielä. Nyt mä ehdin vielä yhden kaapin tästä leikkua palasiksi. Sitten kello on taas jo 10. Kello 11. Siinä on viimeinen käsitelty puujäte. On vähän paha vihotusta. Sitten nyt lähdetään kotiin päin. Annatko liukasta, kun ei minun päästä tuonne. Ei ihan mahtunut tuo kärry tuonne. 5 senttiä. No, se mahtuu olleen nyt siinä. Kaatopaikka kuorma viiää. Sitten lähdetään tekemään sitä remonttia ja otetaan romut kyytiin taas. Ja no, katsotaan miten tässä ehtii. Kaikki tekee. Onhan tässä tämä päivä ja huomennahan se on jo vuoden aatto. Voi kauhi. Viehän paskat tuonne kaatopaikalle. Siinähän oli noin 300 kiloa käsiteltyä puuta, eli joku 16-17 euroa. Joo, nyt lähdetään hakkeen uusi jääkaappi. Ja vie se. Tähän se tuo sen vanha jääkaappikin tänne kaatopaikalle. Siinäpä on uusi jääkaappi. Saapa nähdä, miten me saadaan tuon sisään. Ei se kyllä paina kuin 65 kiloa. No niin, siinä on uusi jääkaappi paikalla. Taistelun jälkeen. Tämähän nyt lähtee sitten tästä. Just tämmöisiä pikkuhommia niinku tuokin. Ei oo listalle paikkaa tuolla. Ei mene lista päälle, vaikka siirrettävä kaappi, niin aina pitäisi olla listalle tuolla. Kylläkään niissä ennen on ollut kolot, mutta ei. Leikataan sitten. Huomasin, ettei tuossa ole kahavoja, mutta onneksi purkiin niistä vanhoista ja oli just niinkö noihin kaappeihin ja 2 jäi. Saa. Joo, se tuo emäntä pesi nuo hajulukot ja kaikki. Mutta silti täältä otin putken pois. Hyi helvetti. On ollut melko tukousa koko tämä homma. Joo, eihän se tuo vanha poistoputki toiminut tässä, niin pitää laittaa uusi, leikkua se sopivaksi ja silti tuolta vähän kolota näitä, koska kaivo on niin täällä päin. Niin pakko laittaa tuosta. No, ruvetaanpa kassailentämään. Miten se aina näin vastusta? Tää on nyt lyhimmällä. Niin silti ei tuo mahu tonne edes. Ei mahu tästä. Ja tämä piti olla tämä allastason vehe. Vittu. Ahojakkaa. Mun pitää leikata vittu reikä, kun ei tätä saa poiskaan, kun täällä on ne mutterit ja ne tapit. Ei perkele. Samalla se menee sitten tuo poistoputki tehdä reikä tuonne, niin saa suoraan se. Oi helvetti, mikä homma. Mutta joo, tän tuossa toimii. Ei voi, kaikki hyvin. Pakko ehtiä kaatopaikalle vie tuo roskakuorma, niin sais sitten illan vielä värkätä ja laitella omia vehkeitä kyytiin sitten. Ei menis huomenna koko päivä. Mutta joo, tässä on vielä 50 minuuttia aikaa. Ei ole kaatopaikalle. Siellä purkaa ja tuo jääkaappi ja kaikki. Hyvin ehittiin. Vielä on 20 minuuttia aikaakin ja kuorma on jo käyty tyhjentää. Vielä tuo jääkaappi ja no metalliromut tuonne. That's it. Sitten takas homma. Ei sitä vaan ehtinyt tänään saada valmiiksi kaikkia.
Vittu, ja tuolla oli varastokin täynnä romua. Vielä yhden verhotangon laita ja huomenna pitää rälläköä tuonne vaatehuoneeseen. Vaatehuoneeseen on tangot ja sitten ruveta vihemmän tätä romua kotiin ja yksi kaatopaikka kuorma. Joo, ei auto, ei. Se menee huominenkin. Ja yksi hyllykin vielä pitää koota. Sitten vielä vähän ylimääräistä kotia. Kello on 1:30. Eikä me lähdetä nukkumaan Mäkkärin kautta. Eikö niin? Täällä oli se joku yölisä täällä Mäkkärissä. Aika kallista. No, se on syötävä juttu. No niin, sehän olisi vuoden viimeinen päivä ja vielä pikkusen pitää käydä tekemässä. Vaan nyt ei menisi kovin myöhään. Pitäis ehtiä käydä vähän juhlistaa uutta vuottakin. Aamusta kantoon kaikki ne laminaatit ja kattopaneelit ja listat ja tämmöiset ylimääräiset tuonne Ullakolle. Ois se ollut vittumainen nuilla tikapuilla kantaa. Onneksi on nuo porta, niin auttoi vähän. Mutta siitä heti aamun reenit. Pakkasta on aivan helvetisti. Täällä on kylmä. Mutta joo, lähdetäpä tekee loppuun se ja sitten pitäisi kaatopaikalla käydä nakkaa vielä yksi kuorma ja omat romppeet tuonne talliin, mutta en tiedä miten mä sain ne mahtuu aikaisemmin tuonne. Sitä on melko paljon. No niin, vaatehuoneeseen pari hyllyä ja tuossa on tuonne etteisen tuo iso vaatekaappi. Sitten mun pitäisi ne ovet säätää tuolta toisesta kaapista. Tuo ovi tuolla pesuhuoneessa ja vessassakin. Ei muuttako hommi. No niin, siinä on vaatehuone. Saa itse laitella miten haluaa, no, mutta tuonne laittoin kans tango. Tuonne saa ylimääräiset hengarit tuonne piiloon ja pitkiäkin vaatteita, perhoja. Ja sama. Joo, no, tuossa on tankoja. Kyllä ne nyt jotain saa laitettua. Saa sinne hyllyjä jos haluaa tai jotain. No niin, siinä on hylly rakentela. Tulen siis suoraan silmään tuonne kiinnike. Joo, no vielä vähän. Olihan se vielä tuo peilikin. Pitää nuo kiinnikkeet muokata. Seinää saada. Kyllä siinä vaan menee aika. Siinä on nyt yksi kaappi. Mutta siihen tarvii yläkaapit ja pultata seinä. Ja makkarin kaappi menee uusiksi. Siellä on väärä sarana aina jossain välissä, niin sitä ei saa säijettyä. No niin, siinä on taas yksi ventti. Eihän nuo yläkaapit mene suoraan. Se on nuo putket tuolla, niin pitää leikata. Kuluma pois. Kello on 6:30 ja minä täällä leikin siivoja. Viimeinen kuorma tuosta. Mihinkään kaatopaikalle enää tänään lähdessä. Jääkööt ensi vuoteen. Mutta joo. Eiköhän siinä oo tarpeeksi. No niin, kaikki on siivottu, laitettu, lopetettu. Goodbye, never again.
No niin, lähdetäänpä emännän kyllä käymään vähän tuolla kylillä. Kyllä jaksaa. Nyt on niin paljon vaatteita, että tana ei palelu millään. Mä olin ampunut jo 10 aikaan, just 10 aikaan tässä. Tuolla 12 kilsan päässä ne rakeet. No, joo, on ihan kallis. Ei ole nyt. Toiset tehtiin, on jakkarareput ja kaikki perkele ollut mukaan. No niin, katsotaanpa, kello rupeaa ryömään 12. Niin. Katsotaan, onko täällä mitään paukkuja missään. Kun on niin käet kipienä ja paisunut ja kaikkia tänä haavoja. No niin, kello on 5. Otetaanpa tuosta nuo ehkä. Kaverin mopua. Vittu. Kyllä me vielä yhdet. Kyllä me vielä yhdet. No joo, uusi osi nyt vähän meni pitkäksi. Aamu 7. Vähän väsytti. Ja joo, lähdetäpä nakkaan tuon kaatopaikan pesään. On niin hirviät pakkaset, että ei sitä paljon tee mieli mitään tehdä tässä. 21 näyttää auton mittari. Eihän siinä ollut sekajätettäkö 80 kiloa. Joo. Nyt on kyllä niin kylmä autotallissakin, että ei jaksa kyllä niin sitä mopuakkais yrittää korjata. Poitsu on nyt ajellut sähköpotkulautoille ja nekin jäätyy tuonne niin pahasti, että ei ne kuule edes mihinkään. Ei. Katsotaanpa vähänkö lämpenee nuo ilmat tai sittenkö sähkö halapuu sen verran, että viittii lämmittää sitä autotallia. Kyllähän tämä vuosi alkaa aika hiljaisissa merkeissä. Katsotaanpa sittenkö tulee jotain videoaihetta, niin tehdään sitten lisää. Viimeistään sitten kun mennään töihin. Sieltä tulee aina jotain videota. Tai ei mitään, hyvät alkavat vuodet kaikille ja itellä se meni näin. Katsellaan.